Kaisalle. Kyttäs sen 100 sekää. Tämä on Kaisalle sopivan kokoinen kenttä. Se mahtuu ojentelemaan nilkkoja. Ops. Voi jäädä tuohon väliin ja vähän lyhyeksi niin. Oli hyvä, me oltiin kerran samoisesta treeneissä ja sitten tehtiin jotain rataa, piti sanoa etukäteen kaikki askelmäärät. Sitten se oli aina sillä, että tohon kuuluisi tulla 7, mä otan 8, sitten Eeva oli ehkä 5. Onko turhaa pieni? Voi hypätä vähän isomminkin. Ei hitto, sinne mahtuu. No sai siihenkin 2.